Terve taas kaikille, mä oon laivatietäjä. Tässä videossa mä teen setupin esittelyn. Mulla on just tuore kone ja näyttö, tai no toi on käytetty kone, mutta tässä videossa mä näytän tän setupin, ja jos haluatte, että jos mä teen jossain vaiheessa koko tän room tourin, voitte senkin saada, koska tää on muuttunut siitä viimeisestä vähän se. Mutta mennään asian pariin. Elikkä tässä on tää on vähän ehkä sotkusen näköinen. Tää on, mä nyt vaikka esittelen eka tän pöydän ja sitten ton koneen. No otetaan täältä. Täällä on jostain syystä joku lamppu. Tässä on tämmönen standi, että täällä on tämmönen valo. Sitten tommonen tila ja tykkää homma. Se näkyy aina videoiden taustalla ja petelippis. Sitten tossa on jotain Viking Linea tallenkin. Ja Sandels, tommoset avainnauhat ja muistikorttikin löytyy. Sitten tässä on magneetteja ja postikortteja vuosien takaa. Sitten päästään tähän pöydälle. Tää on tyhjä alue nytte. Tossa mä säilytän yleensä mun kuulokkeita. Tässä on sitten tämmössä Boreastiassa kyniä, kameran pussia. Täältä sitten löytyy laivoja paketeissaan. Tästä sitten tää luukku. Täällä on GoPro. Siihen vähän lisävarusteita tuo jossain syvällä. Tässä mä säilytän kameraa. Tässä kameran jalka. Ja tässä on sitten jotain johtoja. Tää taas. Tuolla on mitä lie tavaraa sattunut olenkaan. Tuolla limmassa on koulukirjat. Ja tuolla on jotain. Ja tää on hirveä. Täällä on Viking Linen tarra. Vanha puhelin. Tässä on jotain turhaa paperia. Ja tuolla on kyniä. Sekin on hirveä. Katsotaan tänne ylös. Tässä on tommosia Viking Linen hommia. Tommonen oma vihko. Pieni laivakirja. Sitten löytyy Titanic-kirjoja, Estonia-kirjoja. Sitten löytyy näitä Akuankan taskukirjoja. Ja sitten jotain muuta pientä krääsää. Ja siis noi Akuankan taskukirjat, niin mulla on tossa toi hylly täynnä niitä, niin ne ei enää mahu tonne, niin piti laittaa tähän. Sitten tuuletin, joka meinaa tippua sieltä. Mä en jaksa korjata sitä. Sitten tuolla on vanhaa laivatavaraa. Mä oon näyttänyt ne yhdessä videossa. Sitten tässä on pari avaamatonta Hot Wheelsia. Tässä on kit. Toinen tommonen kit. Sitten löytyy Back to the Futureista toi DeLorean. Ja sitten löytyy tää Plymouthi. Sitten tässä on vaan joku tämmönen auto kirpparilta. Ja lintu. Ja sitten täällä on vielä tämmönen Mariella tarjotin. Se näkyy, täällä on Suomi, toi Ruotsi ja Viro. Ja sieltä takana on näköjään Viking Glory. Sitten tässä on vielä mun kuulokkeet, tämmönen pöllö, josta tulee tänne laittaa sisälle vettä ja noita niinku aineita. Niin sieltä tulee semmoista höyryä. Ja tietysti Suomen lippu, koska se on tärkeä. Sitten tää takana on lisää magneetteja vaan. Koska toi tippu kerran tosta, kun sen näette, niin se aikoo tippu uudestaan. Nää jesarit ei vaan pidä tota. Mutta pitäisikö siirtyä tähän setupiin sitten? Että tässä on tää kone. Mä en siis muista mitään näistä ulkoa, niin mä yritän laittaa johonkin yläkulmaa tietoa, niin tää saattaa näyttää tai toimistokoneelta, mutta ei ole. Tää on pelikone. Niin on tossa mikkikin vielä. Mutta siis tää on pelikone. Ja en mä oikein saa sanoa tästä enempää. Tää on nostettu käytettynä.
Taitonetistä. Sieltä hyviä koneita löytyy. Me saatiin tää aika suuressa alessa 700. No hypätään tähän eka. Tässä on mun valojen nää toi. Sitten on, näkyy huonosti. Siinä on Amorella. Tuo on koulussa tehty. Sitten näppis. 40 näppäimistö Powerista. Sitten tämmönen hiiri. Tämä sain mun kaverilta, mutta se on kai ostettu Tokmannilta. Tää hiirimatto on kans Tokmannilta. Tää oli ehkä 30 tai 40, mä varma. Ja tää oli 10. Sitten on tää näyttö. Jos on hieno taustakuva. Niin siinä on... Se on Powerista. Se olisi maksanut 250, mutta me saatiin se Black Friday alessa 100, oliko se 30 vai 40? 130 tai 40. Sitten täältä alta löytyy ensinnäkin johtoja, ei yhtä paljon kuin viimeksi. No tossa on kyllä aika paha. Tossa on toi, mikä se nyt on, noitten kaiuttimien toi jättiboksi, ja täällä takana on sitten ne kaiuttimet tuo piilossa. Niissä on hyvä äänen toisto, vaikka onkin suht vanhoja. Niin, ja no, nää kuulokkeet. Nääkin on 40 Powerista. Nää on aivan hirveet kuulokkeet. Mun pitää ostaa uudet sit, kun on vähän lisää rahaa. Joo, tossa on perusroskis. Sit siinä on muoviroskis. Ja sitten on tölkkejä. Ja paperinkeräys. Niin, ja tossa on tietty mun läppäri täällä. Se oli käytössä pitkään. Mutta nyt se on siinä vähän tyhjä käytössä, ja no iskä ja äiti ja kaikki muut käyttää sitä nyt vähän enemmän. Tässä on mun vanhat kaiuttimet, nää, tai vanhat. Mä en ottanut noita tohon koneeseen, koska ne ei näy tuotakaan, mutta mä käytän niitä joskus. Ja tässä on tää hirveä vanha näyttö, joka ei oikeastaan ole näyttö, tai joku vanha telkkari. Että joo. Ja tietty sitten tää mun tosi luksus pelituoli. Tääkin on aika huono. Mun pitäis niinku uusia tää pöytä ja tää tuoli. Mutta mulla ei oo rahaa jäljellä enää hirveesti, että joo, mutta... Mutta tommonen aika täys setuppi siinä on. No, eiköhän siinä ollut kaikki. Joo. Tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja antakaa videoideoita kommentissa tälle joulukalenterille. Joo, ei mitään muuta. Moikka!